auringon säteet hohtavat metsän takaa. On aika nousta ja lähteä. Hyö pakkanen kipristää vielä nenää. Sukset jalkaan ja reppu selkään. Läpi pihan reunaman valkoisen hangen. Aamun kevein suksin kohti metsää. Kuusen alla, havujen pudotessa päähäni, kuulen käpytikan äänen, soidin äänen. Sujuvin suksin sujahdan pellolle. Hankikanto vauhdittaa pitkin pelko aukeaa pellon reunalle. Huomaan. Ketun jäljet, oravan hyppelyt, jäniksen loikat, selväpiirteisinä jälkinä hangella. Laskeudun lumen valkealle jäälle, aamun auringon sinen, upealle näkymälle. Huokaisen, hengähdän, annan hetken ajan virrata. Ilveksen jäljet vauhdittavat minua kohti avantopaikalle. Saukkokin on käynyt pulahtamassa jo avaan. Jättäen jälkensä avannon reuna. Pujahdan sisälle lämpimään avantokoppiin. Pian tunnen hentoisen pakkas aamuauringon ihollani. Askel askeleelta pujahdan kylmään veteen. Pakkashöyry hivelee kasvojani. Mieleni virkistyy. Kehoni herää eloon. Tervetuloa uusi päivä!